Tervehdys! Politiikassa ajan riento on nyt niin kiihkeä, että tuntuu, että siitä on jo melkein ikuisuus, kun vihreät teki ministerisijaisuusvalintoja sisäministeri Maria Ohisalon äitiysloman ajaksi. Vihreät eivät koskaan ole olleet kovin tunnettuja taktisesta ajattelustaan tai strategisesta pelisilmästään, ja pikkusen nytkin oli sellainen olo, että olisiko vähän vihreä lanka hukassa, kun Atte Harjanne sivuutettiin tästä ministeri saati puheenjohtaja sijaisuuskilvasta kokonaan. Niin tämä äkkinäinen saattaisi ajatella, että vihreiden liberaalia soininvaaralaista perintöä edustajalle Harjanteelle olisi ollut jonkinlainen tilaus, kun vihreät pyrkii laajentamaan kannatuspohjaansa. Siis jos pyrkii. Mutta Harjannehan on ottanut tämän tappionsa kuin mies. Jos Harjanne olisi Harkimo, niin hänellä olisi tietysti jo oma puolue pystyssä. Yksi pitkän linjan vihreä heitti sellaisenkin teorian kehiin, että mitäs jos tässä ei olisikaan kyse salaliitoista, vaan ihan perinteisesti politiikassa turhaan väheksytystä selityksestä, joka usein on se todenmukaisin, eli kaamea sekoilu. Kaamea sekoilua on ehkä havaittavissa myös tavassa, jolla maan hallitus on käsitellyt kulttuurin 18,5 miljoonan euron leikkauksia, sillä tuskin kukaan on kokenut niin, että pääministeri Sanna Marin sai tyylipisteitä sunnuntain bileistä kesärannasta sen jälkeen, kun pari päivää myöhemmin kulttuuriministeri Antti Kurvinen kävi kertomassa, miten tämä 18,5 millin leikkaus kulttuuriväkeen oikein kohdennetaan. Mutta on tietysti hyvä muistaa, että tämä 18,5 miljoonaa päätettiin alun perin jo viime kevään hallituksen kehysbudjettiriihessä, eikä siinä tämän syksyn budjettiriihessäkään tuntunut oikein olevan nokan koputtamista kellään, paitsi Vasemmistoliitolle, jolle kunniaksi on sanottava, että se on kyllä pitänyt tästä 18,5 millin rahasummasta älämölöä koko ajan, joten vähän hassua on tietysti, että mitä nyt yhtäkkiä sitten tiistaina tulee tämmöinen rääkäsy, että jaa mikä 18,5 miljoonaa, vai kuvitteliko joku, että se raha otetaan aina sieltä naapurilta pois. Mutta joo, enpä ole ennen nähnyt tämmöistä sektoriministerin kurmootusta kuin mikä pohjalaisen Antti Kurvisen kohdalle osui, mutta pääskö tässä nyt joltain unohtumaan, että eikös tämä ole se sama Kurvinen, joka taannoin kävi sanomassa asiat suoraan edelliselle pääministerille siinä kohtaa, kun Katri Kulmuni vielä epäröi. Koronapassi, se nyt sitten tulee vihdosta viimein myös Suomeen, vaikka itselläni on tietysti ja monella muullakin ollut sellainen taskussa jo yli 3 kuukautta. Ja moni varmaan kuvitteli, että ei sitä koronapassia enää tässä rokotusten edetessä tarvita, mutta niinhän siinä taitaa käydä, että kun jostakin syystä Suomessa on edelleen 750 000 täysin rokottamatonta yli 12-vuotiaista, niin ainakin nyt pääkaupunkiseudulla sille näyttäisi olevan tässäkin vaiheessa tarvetta. Ja nythän sitten viikonloppuna nähdään, että miten tämä käytännössä toimii, kun yökerhot aikovat pitää ovensa auki aamu 5 saakka, mutta vain niille, joilla on koronapassi. Että ehkä tällä jotakin vaikutusta rokoteintoon on, vaikka en nyt kyllä yhtään tiedä, että onko tämä se rokottamaton porukka, se sama porukka, joka justiin haluaa Helsingin yökerhoihin mennä. Mene ja tiedä siis. Tämän kesärannan kuuluisen pirskeitten organisaattorina toimi kuuleman mukaan eduskunnan musiikkikerho. Tässä oli se kummallisuus, että sinne ei siis kutsuttu kuitenkaan musiikkikerhon jäseniä. Mikäpä siinä. Eduskunnassa on monenlaisia kerhoja, joista yksi on jalkapallokerho, joka niittää mainetta sillä, että se vuosittain osallistuu saksankielisten maiden jalkapalloturnaukseen hyvällä menestyksellä ja pelaa Saksan ja Sveitsin ja Itävallan ja mitä niitä nyt onkaan kanssa hyvällä menestyksellä ja pärjää siellä. Ei siinä mitään kummallista ole, että paljon suurempi ihmehän se oli aikoinaan, kun Moskovan voitonpäivän juhlissa Ruotsin kuninkaalta kysyttiin, että mitä sä täällä muuten oikein pyörit. No, jalkapallosta tuli mieleen, että Teemu Pukki otti ja huitaisi Jari Litmasen, siis kuningas Jari Litmasen ohi kaikkien aikojen
maajoukkueen maalintekijä tilastossa. Ja nyt tietysti pitäisi pohtia, että jos meillä on kuningas, niin mikä titteli sille Temelle oikein keksitään? No, pikku vinkki. Kotkassahan on jo keisarikunta.